Musiikki merkitsee oikeastaan mulle ihan niinku kaikkea, että mä oon musiikin kuuntelun aloittanut joskus 7-vuotiaana ja mä oon nyt 19 ja se on ollut niinku jollain tasolla jokapäiväinen asia mulle, että jos mä en soita musiikkia, mä kuuntelen musiikkia ja jos mä en kuuntele musiikkia, mä teen musiikkia. Siitä asti kun mä niinku sen ensimmäisen kappaleen joltain bändiltä kuulin, niin mä oon miettinyt vaan, että jos mä saisin joskus vaikuttaa johonkin muuhun ihmiseen sillä tavalla, miten tää bändi on vaikuttanut muuhun silleen, että syntyy sellaisia fiiliksiä, niin se olisi niinku siisteintä koko maailmassa. Ja on se nyt tälläkin hetkellä, kun kuulee, että mun joku tekemä biisi on vaikuttanut jonkun ihmisen elämään, niin sit tietää vaan, että job well done ja pystyy hymyilemään. No siis käytännössä niinku nykypäivänä mä elän sitä mun unelmaa, että niinku reenaillaan tosi ahkerasti bändin kanssa ja me soitetaan keikkoja ja me pystytään nauhoittamaan biisejä ja julkaisemaan biisejä ja kaikkea tällaista, niin se on niinku sitä, mitä mä oikeastaan aina halunnut. Siisteintähän olisi se, että niinku vaikka 5 tai 10 vuoden päästä voisin vieläkin sanoa, että niinku tehdään tällä samalla jengillä biisejä ja vieläkin pidetään yhtä paljon hauskaa ja keikkaillaan ja silleen, että sanoisin, että se on seuraava unelma, minkä aion toteuttaa. Mä selittäisin ensin, että se ei todellakaan ole ehkä sitä, mitä näytetään kaikissa näissä kasaridokkareissa jostain Mötley Crüestä, että ei se ole pelkkää niinku viinaa, huumeita ja naisia, eikä sen tarvikaan todellakaan olla, mutta mä sanoisin myös sen, että jos te oikeasti haluatte sitä, niin sitten pystytte siihen. Toikin oli aika kliseisesti sanottuna, mutta niin siis mä oon itse tehnyt jo sen niinku periaatteessa. En mä nyt itteeni rockitähdeksi sano, enkä halua sanoa, koska se kuulostaa ihan perseeltä, mutta siis on se mahdollista. Ja siis se oikeesti vaatii älyttömästi työtä ja no ensinnäkin sun pitää niinku ottaa sellainen niinku mindsetti, että sit jos sä haluat tehdä musiikkia, niin sä teet sit töitä sen eteen, että pitää oikeesti ahkerasti reenata, että kun mä aloitin kitaransoito joskus vuosia sitten, niin ei siinä, mä olin niinku joka päivä koulun jälkeen menin kotiin ja reenasin 5 tuntia metronomin kanssa ja siis en lopettanut vaan sitä kitaransoittoa ikinä ja sit niinku varsinkin sit kun on bändin kanssa ja sovitaan, että mennään reenaamaan vaikka 2 kertaa viikossa, niin sit silloin myös mennään reenaamaan ja pidetään kiinni noista ajoista, että pitää kunnolla niinku, mitäs sen selittäis, pitää paneutua kunnolla siihen touhuun, mitä tekee. No siis mun mielestä niinku siistein juttu niinku on oikeesti koko maailmassa on niinku kitaratabulatuurit. Et mä niinku oikeastaan mun nuoruus oli tätä niinku Guitar Pro-ohjelmaa ja näitä tabulatuureja. Mä vaan latasin ihan hitosti niitä niinku mun lempibiiseistä ja sit katoin niitä ja aloin opettelee. Et kyllä niinku heti tollasista asioista voi lähteä liikenteeseen. Ja mitäs kaikkea niinku YouTube-videoita jostain niinku kitarista, missä ne opettaa opetusvideot ja kaikkea tällaiset, niin kaikkea löytyy. Frontmanina oleminen tietenkin on yksi niistä niinku monimutkaisimmista bändin rooleista ihan sillä tavalla, että koska sit se on sun työ myös niinku periaatteessa viihdyttää yleisöä silloin kun ei soiteta musiikkia. Et kyllä en mä tiedä, kyllä se auttaa jos on sosiaalinen tai jos on jotain sosiaalisia skillsejä eikä pelkää sitä yleisöä. Et niinku itselleni se on vaan ollut mulla ihan skidistä asti, että mä oon sellainen pelle oikeastaan, että mä tykkään siitä kun mä saan jengi hymyilemään ja nauramaan ja mä niinku biisin jälkeen kun pystyy jotain heittää läppää ja huudattaa ihmisiä, niin se on niinku siisteintä koko maailmassa. Et niinku silloinkin kun mä joskus olin pelkästään kitaristi enkä laulanut ollenkaan, niin mä olin aina miettinyt, että ihan sama jos me hommataan laulaja, mutta mä silti haluan puhua ihan helvetisti niissä niinku välispiikkiosioissa ja tälleen. Että kuitenkin niinku mun esikuvina just varmaan suurin ikinä just tässä lauluhommassa silleen frontmanina on toi Bruce Dickinson Iron Maiden -yhtyeestä ja se on niin siistiä kun skidistä asti kattonut miten se huudattaa sitä crowdia ja ne vaan huutaa ja tottelee niinku sitä ihan jokaista sanaa mitä se sanoo, niin aina ollut vaan sillä, että ei hitto, mäkin haluan tehdä tolleen. Luovuus pääsee kunnolla niinku irti. No, vaikka esimerkiksi tämä ympäristö, että kun mä oon sellaisia ihmisten kanssa, niinku, jonka kanssa voi olla vaan tosi avoin ja pystyn olemaan oma itseni oikeastaan silleen. Mutta kyllä mä oon niinku aina pitänyt itteni aika sellaisena sosiaalisena ihmisenä ja mä tykkään ryhmätyöstä ja kaikesta tällaisesta, että ihan mikä tahansa ympäristö, niin mä pystyn olemaan tosi luova. Ja mun mielestä se on aika niinku sellainen key factor muutenkin tässä niinku musiikkibisneksessä, että sun pitää tulla toimeen ihmisten kanssa, vaikka sä et välttämättä niistä pitäisi. Mikään ei tule ilmaiseksi. Tai silleen, että
jos haluaa jotain, niin tee sen eteen jotain. Mun mielestä toi on niinku paras neuvo, mitä voi antaa ihmiselle ja mä opin sen silleen, niin kuin se tulikin, että teen asioiden eteen juttuja ja sitten mä sain näitä asioita.